iloisia poikia vaan. Onhan allakassa määrätty, että huomenna päivä on uusi. Linja-autoalallahan minä olen ollut 24 vuotta, nyt 96 kesällä, eli tänä kesänä. Ja minä olen todella tuosta linja-auto-hommasta tykännyt erittäin paljon. Morjesta. Ensimmäisellä tilalla pidän sitä, että ihmiselle täytyy olla virteän iloisen näköinen mies siellä kyydissä. Siinä on se palvelualttius hyvin paljon näkyvissä. Että se on hirveän minun mielestäni tympeä mennä autoon, jos siellä ei minkäännäköistä kukaan virka mitään, eikä sano matkustele mitään. Voi tuota hellää luontoa, mikä on minun heilallani. Kun asemalla visla se Karjalan juna ja hän itki mun rinnallani. Huomenta ja tervetuloa. Hyvä juttu. Tästä sulle Leiman talon puolesta ja mukava kun pääsit tulemaan. Oi, mitä jälkeen täällä on tapahtunut. Se on 4 auton kolari. Kyllä tässä 4 näitä on. Japanin Toyota, Saappi, sitten on Rimea ja Peoseo. 4 auton kolari siihen on suuntaan. No kiitoksia oikein paljon käynnistä. Tervetuloa taas ja oikein ihanaa päivän jatkoa. No mitä mä itse sinä putanassa alkoi soittaa suutaan? Ei pääs. Eri kylän pojat siinä vaan kohtaisessa toissa. Mä oon menossa tuonne Lippajärvelle. No se on niitä 200-sarjan autoja seuraavassa laiturissa. Siis tonne päin? Niin just. Sinne päin, sinne just. Tänne? Niin just sinne. Okei, joo. Kiitos. Joo. Nykyinen yhteiskunta on mennyt nyt siihen malliin, että tämmöisen naisten henkilön kapasiteetti on täällä Suomenkin markkinoilla paljon pienempi. Ja niiden löytäminen on erittäin vaikeaa. Tyttöni mun, olethan sinä mun. Minä aina otan kesäksi kiharat sen tautta, että no niin helppohoitoiset kesällä ja kun avopäin tulee liikuttua, niin minä tykkään aina ajaa kesät kihara päässä. No niin Matti, miten koulu meni? Ihan hyvin, paitsi tänään jossaksi. No niin, no kerkihän sitä vielä tulla sitten tulevaisuudessa. No miten se 2-3 oli? Raitsukvantsik, aivan oikein. No onko sulla nyt kiva tunne, kun me lähdetään sinne Kuopioon ja käydään siellä linkkitornissa? On. Entä sitten kun syksyllä lähdetään sinne Ranskan reissulle? On sielläkin kiva. Joo, sitähän minä. Valmiina paikkoillenne nyt! Hyvä, anna tulla. Hienosti tulee. 6 sekuntia. Kyllä kuule Matti oli hyvin juostu, se oli 6 sekuntia. Nyt se oli Olli ja nyt kuule oli hieno homma kuule, nyt lähetään. Jos sulla Matti nyt tulee nälkä ja ollaan Saksassa, niin me sanotaan Ich habe Hunger, niin me saadaan ruokaa. Joo. Katos Matti, kuule isi kerras 1953 aloittanut keräämään näitä postimerkkiä. Katos sinne minkälaisia nämä on. Kuule täällä on tämmösiä Suomesta. Näin, tuolla on Urho Kekkosen kuva. Täällä on Kalevi Hämäläinen hiihtäjä. Lahden maailmanmestaruus kisossa 58. Kukas toi jo? Sibelius. Se on Jaan Sibelius. Porkkalan torni. Amerikasta tulleita merkkejä, tommosia. Uosiston. Ensimmäinen residentti on siinä kuvassa. Uosiston. Siinä on ranskalaisia. Bonjour. Français, oui, français. Näin. Siinä. Paris, région Paris. Kotimaani ompi Suomi, Suomi armas synnyinmaa. Siellä valkolatva tuomi ahon laita reunusta.